Tämä viikko salpauksessa näyttää lupaavalta. Kaikki on suunniteltu kuin unohtumaton seikkailu. Ajanhallinta avaa päiväsi mahdollisuuksille ja unohtamattomille hetkiin. Kun aikasi on hallinnassa, voit olla kuin supertähti, ja stressi on vain kaukainen muisto kuin unohdettu vitsi. Hyvä ajanhallinta tarkoittaa, että voit keskittyä tärkeimpiin asioihin ja ehkä jopa ehtiä juoda sen kahvikupillisen, jonka olet aina unohtanut. Kuvittele, että sinulla on aikaa pysähtyä ja hengittää. Ilman syyllisyyttä, ja voit vain nauttia, kun kaikki on järjestyksessä. Suunnittele päiväsi etukäteen ja ehkäpä saat aikaan jotain, mitä ei ollut edes kuvitellut tekevänsä. Ajanhallinta antaa sinulle vapauden, toteuttaa unelmiasi ja löytää aikaa itsellesi. Tämä on avain onnellisuuteen ja tasapainoon. Ajanhallinta on kuin taikajuoma, joka tekee arjestasi sujuvampaa. Avaa päiväsi mahdollisuuksille ja katso, kuinka elämä hymyilee takaisin.